että kukas tubettaja aina tuolla lailla tekee videoalakuun tai jossain vaiheessa videota. Kyllä. Joo, reissu tuli tehtyä. Tampereella Airlikuiden järjestämä. Siellä oltiin ja oli mielenkiintoinen ja antoisa reissu kaikin puolin. Ja käytiin siinä sitten Nokian panimolla samalla vähän panimokierroksella. Ja muun muassa tämä kyseinen tölökki tarttui tietysti sieltä mukaan asiallista tavaraa. Ei ole maksettu mainos, valitettavasti. Ja sitten tämmönen korruptiopipo. Niin kun mä oon pitänyt näitä vähän sillä lailla niin kun tämä on vähän niin kuin pelleasusteeseen kuuluva tämmönen valopipo. Mutta siis tämähän on, tuossa kun vähän jarrulevyjä ja paloja irrottelin, niin tämähän on itse asiassa ihan jees tämmönen pipo. Pitääkin ottaa asiakseen tämmönen, nyt kun pitää olla pipo päässä kumminkin, kun täällä tallissakaan mä en lämpöjä pidä päällä. Niin. Nyt kun tässä on aikaa jo kulunut jonkun verran, niin pienimuotoisen paljastuksen itsestä. Eli eräs mun suosikkitubettajista teki itsestään melko mielenkiintoisen paljastuksen liittyen ruokavalioon. Mutta mä voisin tehdä semmoisen paljastuksen itsestäni, että minä olen absolutisti. Eli en käytä päihteitä. En juo alkoholia. Enkä muutakaan.
tämmöinen nopea paljastus täällä. Jos ei ole